hankkijan sulava seos, joka on siis nimensä mukaisesti sulavuutta ja korkeaa laatua, laatuun tähtävä seos. Eli siinä on Tuure Timoteita 65%, Ilmari Nurmilataa 25% ja sitten 10% Riikka Englannirai-heinää. Eli tämä on tämmöinen tosiaan laatuun tähtävä seos. Ja no, nyt nähdään, että siinä on tiettyjä haasteita tässä viime talven jäljiltä ollut. Joo, ja tämä on, jos katsoo satotuloksia, niin vuonna 2020 tämä oli kuimainen sadoltaan ihan samaa tasoa kuin nuo muunkin seokset, mutta nyt sitten 2021, niin käytännössä täältä on se englanninraihen ruvennut silloin toisena satovuonna harvenemaan, ja sitten viime vuonna sitten sen sato oli semmoinen 10% alempi kuin vaikkapa nyt tämä rehevää verrattuna. Ja se näkyy myöskin sitten aina sinne kumulatiiviseen satoon asti. Tässä on ollut, tällä seoksella on ollut tosi korkeat D-arvot sekä ykkös- että kolmosniitossa. Kakkosessa sitten on ollut ehkä hieman alempi kuin noissa, sanotaan, aika pitkälle tuurepohjaisissa seoksissa. Ja sitten se raiheena osuus näkyy myöskin siinä, että tämän seoksen niin kuin rehussa niin NDF-kuidun pitoisuus on ollut sitten, se on ollut alempi kuin sen sijaan sitten, jos nyt ajattelee tätä rehevää proota tai sitten tuurenurmea, niin niissä on kaikissa ollut niin kuin korkea NDF-pitoisuus. Ja sitten siinä proossa ja tuurenurmessa, niin niissä on ollut sitten myöskin erittäin korkea D-arvo. Että tavallaan nyt kahden vuoden jälkeen niin satomäärältään niin tämä rehevä pro ja tuo tuurenurmi on, niin kuin, on kärjessä. Ja ne on toiminut parhaiten. Ne on toiminut parhaiten. Että me ollaan kuitenkin kolmosvyöhykkeellä alueella, missä on jo niin kuin oikea talvi, että niin täällä tää sinänsä niin kuin viime talvi esimerkiksi oli talvehtimisolosuhteita sillä lailla ok, että ei täällä mitään jääpoltetta ollut, mutta täällä on kuitenkin sitten niin kuin nämä arimat kasvilait, niin se talvi kuitenkin sitten niitä sillä lailla kurittaa jonkin verran. Englannilla ja hennän kanssa on muistettava se, että se määrä on maltillinen sitten kuitenkin seoksessa. Ja sitten kun tässä kokeessa on ollut nämä erilaiset lannoitustasot, täällä on alennettu ja sitten on pikkukakkonen ja sitten tämä intensiivisi, tämä ympäristötuen niin kuin maksimimukainen lannoitus, niin sellainen tuloshan tässä kokeessa on myöskin saatu, että korkeammalla lannoitusmäärällä niin saadaan korkeampi NDF-kuidun määrä. Se on ihan niin kuin selkeä siinä. Ero ei ole tietysti ihan mutta siinä ihan valtavan suuri, mutta puhutaan kuitenkin muutamista kymmenistä grammoista ja se on täysin selkeä, siinä on jopa tilastollisesti merkitsevä ja kaikki nämä seokset käyttäytyy samaan suuntaisesti, myöskin nämä apilaa sisältä. Eli lannoituksella on saatu sadon lisäksi myös sitä tärkeää kuitua sitä ruokintaa. Ja sitten samaan aikaan kuitenkaan D-arvosta ei ole juurikaan jouduttu tinkimään, että niin on saatu niin kuin siinä mielessä parempaa rehua ja niin. Tietenkin sitten valkoispitoisuushan on noussut lannoitukseen. Joo, se on näinä aikoina niin erittäin tärkeää, että saadaan sitä kotoperäisesti tuotettuista valkuaista. Ja tosiaan, nythän nämä näyttää ihan pääsääntöisesti hyvältä kaikki ruudut, että joissain on pientä harvenemista enemmän. Ja mitäs se, mikä arvioisit, milloin täällä päästään rehunkorjuuseen? No, D-arvothan on tällä hetkellä niin kuin 750 nurkilla ja aleneminen on tällä hetkellä vähän ehkä keskimääräistä viileämpi. Nyt on ollut tämä alkukesä, niin kesäkuun puolivälin jälkeen niin takulla tällä alueella alkaa ja silloin luultavasti nämäkin ruudut korjataan. Että tuossa esimerkiksi niin kuin Timoteista esimerkiksi niin kuin vielä tähkää on löydettävissä. Tässä on tuo hyvin alhaalla tuolla, että se ei ole vielä kauhean pitkällä tuo korren muodostus. Että nämä kasvaa vielä tässä tällä hetkellä, niin 200-300 kiloa tulee joka vuorokausi lisää kuivainen satoa. Joo, että nyt on hyvä ottaa, että sitä satoa tulee lisää, mutta kuitenkin olla tarkkana sen suhteen, että saadaan se hyvä laatu talteen, jotta saadaan sitten ruokintakustannuskin pidettyä maltillisella tasolla. Kyllä, näin kannattaa toimia.